Valit on nyt lusittu ja yllätys oli melkoinen ainakin henkilökohtaisesti itselleni, varmaan myöskin monelle muulle. Kokoomus voitti, mutta vasemmistoliitto kipusi toiseksi suurimmaksi puolueeksi ja perussuomalaiset romahti ihan pohjalukemi. Nyt näistä aiheista puhumassa kokomuksen kansanedustaja Ben Czyskovic. Hyvää päivää. Päivää. Toimittaja Heikki Vento. Päivää päivää. Ja mielipidetutkija Juho Rahkonen. Tervetuloa. Kiitos. No niin, Tjysse, olitko sinä yllättynyt? Kyllä olin vaalitulosta aina tai yleensä heijastaan suhteessa odotuksiin ja siihen nähden niin Li Anderssonin pökerryttävän suuri äänimäärä ja sitä myötä Vasemmistoliiton kolme meppipaikka oli valtava yllätys. Perussuomalaisten romahdus oli valtava yllätys. Demareiden jääminen kahteen paikkaan oli sekin yllätys ja muilta osin vaalit kai vasta suunnilleen odotuksia. Mikä sinun kokonaisarvio tästä vaalitilanteesta? Mennään vähän syvemmin noihin puolueisiin kohta. No, kyllähän se nimenomaan tämä Li Anderssonin henkilökohtainen menneisyys. Hän lisäsi vielä presidentin vaaleista äänimäärää huomattavasti. Melkein 250 000. Niin, Li Andersson oli näissä vaaleissa kolmanneksi suurin puolue omilla no, äänimäärillä. Omilla äänimäärillä. No, ei Muutenhan sitten, kun verrataan, kun eduskuntavaalit oli vuosi sitten ja nyt eurovaalit ja verrataan 19 tilanteeseen, jolloin nämä vaalit olivat kuukauden välein. Niin kehitys oli vasemmistoliittoa lukuun ottamatta oikeastaan sama, että kokoomus nousee eduskuntavaaleista, sosiaalidemokraatit putoavat eduskuntavaaleista, yleensä vasemmistoliitto pysyy samoillaan. Nyt oli se yllätys, että se nousi Anderssonin ansiosta, ja sitten tietysti perussomalaisten pudotus taas oli huomattavasti suurempi kuin se yleensä on eduskuntavaaleista mm. euro- tai alue ja kuntavaaleihin. Rahkonen, sinä kun olet noiden Gallupien kanssa vuosi vuosikausia, niin mi miksi Gallupit meni ja ennusti niin? Mönkkä, taas kerran. No, niissä se ei, os, ei osaa ottaa huomioon, että tässä eurovaaleissa on kysymyksessä henkilövaalin ja listavaalin yhdistelmä. Ja nimenomaan tässä järjestyksessä ja vielä tauon kanssa voisi, että henkilövaalin ja listavaalin yhdistelmä. Yhteistoiminnassa. Yhteistoiminnassa tällä on merkitystä, koska niin kuin nähtiin, niin se pelkkä puoluekannatus ei kertonut tätä. Lopputulosta. Ainoastaan kokoomus pystyy niin kuin vahvana perinteisenä europuolueena jyräämään niin kuin, äh, puolueena. ja Muilla sitten me oltiin enemmän tai vähemmän onnistuneiden ja epäonnistuneiden ehdokasasetteluiden varassa. Eli nimenomaan oli vasemmistoliitolla yksi henkilö oli isompi kuin moni puolue. Lili Anderson. Ja sitten taas perussuomalaisilta puuttui mielenkiintoiset, innostavat ehdokkaat. Sieltä oli, ei siellä ollut mitään Soinin tai Purran tai hallaahon kaltaista tai Hakkalaisen kaltaista vetonaulaa. Mutta miksi ne Gallupit ei näe näitä eurovaaleja niin tarkasti, että tähän ei ole eka kerta, kun Gallupit erehtyvät juurikin eurovaaleissa? No siinä kysytään puoluetta, Puoluekanatusta ja se on vähän eri juttu kuin tämä tämmöinen henkilövetoinen. Mm. Ja sitten äänestysprosentti mm. on iso juttu, koska niihin valpeihin tulee niin sanottuja haamuääniä, koska kun soitetaan tai kysytään, mitä puoluetta kannatat, niin siihen on sitten helppo sanoa, että kannatan sitä ja tätä ja menisin äänestämään, mutta se on sitten eri asia, että meneekö äänestämään. Mm. Pitäisi vielä löytää se sopiva, niin kuin näitä menetelmiä pitäisi kehittää. Mm. Ja nyt se on pelkkää mekaanista mittaamista. Eletään niin kuin vuosikymmenien takaisessa maailmassa. Aivan. Tässä tämä äänestysprosentti on varmaan tärkeä, että kallupeissa olisi ollut 65-70 prosenttia jopa ilmoitti varmasti tai melko varmasti äänestävänsä. No jos siitä sitten mitä liian 35 prosenttiyksikkö jättää äänestämättä, ei ehkä ihan 25 prosenttiyksikkö, mm. että 40 prosenttia ihmistä äänestää, niin mm. Nämä, jotka ovat sanoneet, että kannatan tätä tai tota, eivätkä sitten me äänestämään, niin sehän ei näy Kyllä. vaalituloksa. Mutta ja se äänestysprosentti, kun se oli niin matala, että sehän oli matalampi kuin edellisissä, jolloin se oli 42,7, mutta se laski vielä siitä. Joo, suunnille sama oli kuin viimeksi, mutta tämä henkilöiden merkitys, en ehkä ole ihan samaa mieltä siitä, että perussuomalaisten lista ei ollut vetovoimainen. Totta kai on totta, että jos halla olisi ollut tai Purra, niin enemmän ääniä olisi kertynyt, mutta olivat perussuomalaiset tällä kertaa kyllä panostaneet siihen ehdokaslistaan. Eduskuntaryhmästä oli lukuisia ehdokkaita, jotka omissa vaalipiireissään olivat eduskuntavaaleissa saaneet isot äänimäärät, mutta nyt on sitten valtakunnan vaalipiiri, ilmeisesti ei oma vaalipiiri, joku Sara Seppänen, joka oli Lapin äänikuningatar, suunnilleen eduskuntavallaisen, ei häntä tunnettu muualla. Hänellä ei ole valtakunnallista näkyvyyttä. Ja, ja, ja tämmöinen varmasti vaikutti, lailla. mutta en tiedä, miten sitten niin. kehitätte. Että no. Kysytäänkö ensi kerralla erikseen puoluetta no. ja erikseen, että ketä henkilöä, no. jos no. tällaisia Lee ja on seuraavallakin kerralla mukana. Käänteisesti tämä matala johti siihen, että ne niissä kolmessa puolueessa, jossa yleensä uskollisesti äänestetään, niin menestyy. Esimerkiksi kun RKP joka taas nosti ka selvästi kannatusta mm. tuota eduskuntavaaleissa, kuten 19 melkein tuplas kuukaudessa niin kuin eurovaaleihin kokoomus. Ja vasemmistoliitossa kannattajilla on vahva puolueidentiteetti. Et näissä se näkyy, että he mm. menivät sitten uudelleen. Ja urille. vihreätkin ja, eurovaaleissa. Niin, eurovaaleissa ja se näkyy kyllä tuossa tuloksessa. Kyllä. Noista voisi sanoa sen, että... että aika, minusta niin sosiaalidemokraateilla oli tässä pikkasen valjulista, että kun vaaleissa nyt ei ollut tämä ilmastoteema, vaan oli turvallisuusteema, niin tuota sosiaalidemokraattista puuttuu tämmöinen turvallisuus, tämän päivän turvallisuusteeman asiantuntija. Ja se saattoi vähän vaikuttaa, mutta se näkyy myöskin kokoomuksessa. Katotaan nyt Pekka Toverin äänimäärää versus Sirpa Pietikäinen. Ja Mika Altola Ja Mika Altola liittyy tähän Lee Andersson henkilöilmiöön. Ja niin, turvallisuuteen. Ja turvallisuuteen. Nyt nämä Toveri ja Aaltola niin kuin nousivat sieltä, ja niin kuin Sirpa Pietikäinen putosi ainakin hetkeksi sitten parlamentissa. hän nousee sitten syksyllä, kun Henna Virkunen no, lähtee tämän niin, komissaariksi. No. Mutta kyllä, juuri näin. Joo, Joo mulla on näihin gallupeihin semmoinen kehittämisehdotus, että seuraavan kerran kun tehdään, niin otetaan huomioon se henkilöpuoli. Todennäköisesti kokemus on osoittanut, että eurovaaleissa menestyy sellaiset pitkän linjan poliitikot, jotka on jolloin valmiiksi valtakunnallista tunnettuutta, on aika helppo semmoiset kärkiehdokkaat sitä siivilöidä tai sitten kysyä, kysyä niin kuin ehdokkaiden kannatusta. Sitten ottaa huomioon tämä äänestysprosentti paremmin, mm. että noissa tekijät on turhan arkoja ottamaan huomioon muuta informaatiota, että se mitataan mekaanisesti ja ikään kuin ajatellaan, että Gallupin tekijän pitää olla objektiivisia, ja niin kuin pitääkin olla, että pelkät luvut tulee ja muut tekee tulkinnat, mm. mutta tämä ei nykypäivän maailmassa enää riitä. Meillä on monimutkaisempi maailma kuin aikaisemmin, niin tarvitaan myös kehittyneempiä mittausmenetelmiä, mm. menetelmien yhdistämistä. Hei, mennäänpä nyt sitten puoluekohtaisesti, katsotaan vähän lähemmin näitä. Tosiaankin perussuomalaisten romahdus, 7,6 oli tuo kannatus heillä ja pudottiin sitten kolmesta mepistä yhteen meppi. Mitä ihmettä siellä tapahtuu? No varmasti hyvin paljon heidän kannattajat jättivät äänestämättä. No sitten kysytään, että miksi. No tietysti Euroopan unionia on vähän demonisoitu aikaisemmin perussuomalaisissa siellä ongelma, missä EU vai miten se menikään. Ja sitten kyllä siinä varmasti on myös tyytymättömyyttä ö, nykyisen hallituksen politiikkaan. Ja tämä on varmaan se kysymys, joka on Poliittisesti mielenkiintoisin näiden vaalien seurauksena, että kuinka paljon perussuomalaiset itse tulkitsevat, että äänestämättä jättämisessä oli jonkunlaista protestia Orpon hallituksen politiikkaa kohtaan, ja jos tulkitsevat, että sitä oli, niin mitä johtopäätöksiä siitä tekevät? Tämä on varmaan se kysymys, joka Luule, nyt kiinnostaa. Sä, että että tässä tällä on vaikutusta hallituspuolueisiin? Kuten mä, kokoomuksen ja perussuomalaiset siellä hallituksessa istutte. Niin... itse ajattelen, että Riikka Purra on hyvin sitoutunut tähän hallituksen ohjelmaan ja hänellä ei puntti tutise, mutta varmasti eduskuntaryhmän piirissä herätetään se kysymys, että mitä pitäisi tehdä toisin tai ainakin mitä tulisi viestiä toisin jotta omat kannattajat pysyisivät kyydissä, vaikka hallitus joutuu, siis joutuu tekemään ikäviä päätöksiä. Mä eilenkin eduskunnassa keskusteltiin, siellä oli Pia Viitanen Demareista ja Honkasalo Vasemmistoliitosta, jotka korosti, että kansalaiset on tyytymättömiä hallituksen politiikkaan ja se näkyy eurovaalituloksessa. No näin varmasti on, mutta miten voisi toisin olla, että jos meillä on hallitus, joka joutuu, kun meidän tämänhetkinen elintaso perustuu pitkälle 10 miljardin velkaantumiseen per vuosi, niin miten voisi toisin olla, että kun meillä on hallitus, joka joutuu puuttumaan olemassa oleviin etuuksiin, vähentämään velkaantumisen vauhtia, niin totta kai ihmiset Kansalaiset on eivät tykkää leikkauksista, eivät. se on ihan faktaa no. ja tietysti näin, mutta onko Purra tehnyt virheen siinä, että kun hän on tietysti valtiovarainministerinä, niin hyvinkin vahvasti profiloitunut näihin leikkauksiin julkisuudessa, että hän on heilutellut näitä saksia ja leikkulautojaan ja muuta, että onko se niinkö itse tavallaan osa syy tästä? No Minusta Purrahan toimii, hänellähän on pikkosia tyylirikkoja, mutta hän toimii niin kuin valtiovarainministeri pitää toimia. Hän on niuhottaja rahasta ja sellaiset valtiovarainministerit yleensä menestyvät, mutta hänellä on näitä saksia tyylirikkoja. Ehkä kokoomuksessa, mutta entäpä perussuomalaisissa? No, Demareissa, Mauno Koivisto. Mutta puoluejohtajat ovat yleensä olleet aika heikkoja valtiovarainministereitä. Mutta Purran ja Orpon, kun nyt on verrattu edelliseen hallituksen, tässä on se olennainen ero että Purra ja Orpo ovat suurin piirtein samaa mieltä, mitä taloudessa pitää tehdä, toisin kuin esimerkiksi Marin ja Saarikko. Ja tuota, tämä näkyy tässä hallituksen sisäisessä dynamiikassa. Ja tuota, mä luulen, että perussuomalaisessa totta kai käydään keskustelua tästä, niin kuin, että miten eurovaalit meni. Mutta, Me on nyt keskustelu pari päivää. Joo, mutta tuota, tässä odotetaan varmaan niin kuin muutamia eduskuntavaalikalluppeja. Juh. Ja syksyn agenda on jo toinen. Siinä löy kortit pöytään purra, kun tulee budjettiesitys ja sitten alkaa työmarkkinaneuvottelut, että kyllä tähän keskustelu palaa Suomeen, että silloin nähdään se perussuomalaisten sietokyky vasta. Ja tähän pediku kun pohdiskeli tässä, tästä perussuomalaista, tai sinä kysyt, niin tässä on ollut heille se ongelma, että kun Soinin perussuomalaiset filtaili maahanmuuttovastaisuudella ja korostivat EU-vastaisuutta. Purralahan se on toisinpäin ja he ovat liudentaneet koko ajan tätä kantaansa EU-hun. Johan hahosta lähtien, Lähden. että ei lähdetä nyt eikä eurosta ero ei ole ajankohtainen. Ja eilenhän tuota purra sanot, missä EU siellä ongelma on vanhentunut sanonta. Että mm. siellä on niin kuin, tavallaan tämä... Niin tämä päälinja on muuttunut puolueessa. Että Onko tämä... se ollut ongelma sen takia, että kun aikaisemmin Haastasoni on, niin on huutanut kurkku suorana EU-kritiikkiä, ja nythän EU-kritiikkiä ei perussuomalaisilta näissä vaaleissa juurikaan nähty samalla No se on, se on ongelma tietysti, kun pitää puolueen imaa, kun siltäkin osin muuttaa. Mm. Ja se näkyy varmaan, että äänestäjät ovat ihan hämmennyt, että tässä 15 vuotta vastustettiin eu ja nyt se on kuitenkin määrätyllä tavalla semi-myönteinen, vaikka tietysti kansallismielinen tämä perussuomalaisten EU-linja. Mm. Purran perussuomalaisten politiikka ei ei ole sellaista niin kuin kannatuksen kannalta optimoivaa. Tietenkin varmaan siinä lasketaan, että ollaan vaalikauden pääset Nyt tehdään ne kipeät leikkaukset. Ja totta kai Purra on omaksunut tämän valtiovarainministerin roolin, joka ei ole välttämättä se kovin kiitollisin rooli politiikassa. Eli tässä ei nyt selvästikään perussuomalaiset ei edes ole hakenut kannatuksensa maksimointia tässä vaiheessa. Luultavasti sitten vaalikauden loppua kohti aletaan tekemään myönnytyksiä, tekemään semmoista politiikkaa mahdollisesti elvyttävämpää, joka sitten ei kosketa niin pahasti näitä ydin ydinkannattajia. Tavallaan nyt otetaan turpaan tässä vaiheessa tämmöisissä välivaaleissa. Siinä on laskettu, että eurovaalit ei ole muutenkaan perussuomalaisille kovin tärkeä. Ikään kuin ehkä uhrataan se tämän tärkeimpien politi kotimaan politiikan teemojen vuoksi. Näin mä niin kuin näkisin tässä, koska eihän tämä, jos puolue, puolue, puolue haluaisi vaan kannatusta, niin eihän se nyt heiluttelisi siellä saksia ja tekisi tällaista politiikkaa. Hmm. <coughs> tuota, Helsingin yliopiston tutkija Emilia Palonen oli vieraana A-studiossa ja hän sanoi, että kertoo kansan toiveesta, että purran pitäisi erota. Että, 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 että tämä niin vaalitulos kertoisi siitä, että kansa toivoo, että purra eroa. Niin mitäpä ajattelit tästä? No, se komisesta? on aika rohkea johtopäätös vaalituloksesta. Mutta niin kuin tässä on yhdessä todettu, että jos joudutaan tekemään ikäviä päätöksiä, säästöjä, ihmiset kannattaa hyvin vähän näitä säästöjä, ehkä joitakin, jotka kohdistuu naapuriin, mutta ei omaan itteen, niin tuota, ei se ole ihme, että sitten vaalituloksessa näkyy valtiovarainministeripuolueen puolueen huono tulos, mutta tuota, se, että tästä voisi vetää semmoisen johtopäätöksen, että purran pitäisi erota kansalaisten mielestä, tai niin kuin Asturiossa, että hän nyt harkitsisi eroamista, niin mulle ei ole tullut se mieleenkään. Toki en tiedä, mitä hänen päässään liikkuu, mutta en enää ollenkaan asetelmaa sellaiseksi. Päinvastoin näen asetelman mieluummin niin, että purra on ottanut sen linjan että meni vähän mitä tuossa Juho sanoi, että meni kannatuksen osalta miten vaan, niin nyt pelastetaan Suomi ja tehdään ne välttämättömät päätökset. Tätähän on mielestäni korostanut julkisissakin puheenvuoroissa ja käytännön mm -hmm. toiminnassa tietysti. Ja. Nyt esimerkiksi puolue, entinen puolueen sihteeri Arto Luukkanen halusi aikaistaa puoluekokousta, niin mikä se on se purran asema nyt siellä perussuomalaisissa? No kyllä minä luulisin, että se edelleen on kohtuullisen vahva, koska... <köh> kun entiset sanovat jotakin, niin se on myöskin pettyneet sanovat jotakin. Ja tuota, ja, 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 ovasta mielestään ovat jääneet mopen osille jossakin liikkeessä. Ja yleensä Suomessa, kun edust, kuntavaaleja tai eurovaaleja, niin kyllä se aika vähän on vaikuttanut siihen, <coughs> välittömästi siihen hallituksen kokoonpanoon. Tämä 17 hajoaminen oli, mikä Perussuomalaiset tapahtui, siinä oli monta muutakin syytä, mutta kyllä hallitukset yleensä jatkavat. Siinä on pientä sätkimistä hetken aikaa, mutta sitten se kotimaan agenda palaa sieltä. Katsotaan ne muutamat kallupit syksyllä ja kehysriisi, sitten, riisi, sitten, että mihin tämä perussuomalaisten elämä ja hallituksen elämä niin kuin kääntyy. Ja sanoin aikaisemmin, että kyse on sekä siitä, mitä tehdään että siitä, miten hyvin onnistutaan viestimään. Mm. Jos mä ajattelin ihan tänä päivänä, katselin aamutelkkariin, puhuttiin näistä eheytyshoidoista, jotka liittyy transihmisiin, niin tätä nyt pyöritään mediassa. Samaan aikaan eduskunnassa, esimerkiksi eilen, vai oliko toisessa päivänä, keskusteltiin siitä, että meillä on tähän saakka ollut niin, että jos sä raiskaat, mutta olet viisi vuotta vankilasta poissa ja tekemät rikoksia, niin sä oot taas ensikertalainen. Ja ensikertalainenhan saa paljon lievemmän tuomion, siis istuu vähemmän. No, tämä on merkittävä muutos meidän oikeuspolitiikkaa, että vain kerran voit olla ensikertalainen. Mä uskon, että tämä vastaa varmasti kansanoikeustajua. Eduskunnassa tulee menee varmasti läpi ja hallitus tämmöistä tekee. Missä siitä kerrotaan mediassa? Että Tämäkin, että tämmöiset identiteettipolitiikan kysymykset tuntuvat olevan niin kovin tärkeitä, no ne on perussuomalaisillekin kyllä tärkeitä, mutta sitten se, mitä hallitus koko ajan tekee tämmöisiä sanosko, kansan juo vastaavia uudistuksia esimerkiksi kriminaalipolitiikassa, niin aika huonosti näkyvät. Ja tietysti <tuh> poliitikot yrittää niistä viestiä, medialla on oma roolinsa, näinhän tämä on. <tuh> Hei, puhutaan sitten vasemmistoliitosta. Tosiaankin Lee Andersonille melkein 250 000 ääntä ja kolmanneksi suurin puolue, kuten sanoit, ja, ja tuota, sinne siellä niin veti perässään sitten myöskin kaksi muuta meppiä ja tuota, muun muassa Jussi Saramon, joka saa jotain 4000 ääntä. Hän päässyt melkein eduskunta. Niin. Niin. <laughs> niin, Mikä selittää tämän Lee Andersonin henkilökohtaisen Hän... tai mitä sä ajattelit no, tästä? Mä ajattelin, että Lee Anderson on erinomainen esiintyjä, hyvä argumentoija hän puhuu noissa esimerkiksi noissa televisiotenteissä aika tämmöistä arkikieltä, siis suomea, vaikka se oli hänen äidinkielensä, niin hän puhuu tuota hyvin ja pystyy hyvin argumentoimaan tuota omat mielipiteensä. Esimerkiksi presidentin vaaleissa, vaalikeskustelussa on katso, niin monesti se jänn argumentaatio jännite, hän syntyi Halahon ja Li Anderssonin välillä. He ovat hyvin argumentoijia, omassa logiikassaan se kehikko pitää kutinsa ja tällä tavalla. Tätähän on jatkunut vuositolkulla Li Anderssonin ohella. Suuri kysymys on nyt, kun Jussi Saramo imussa, Andersson ja Merja Kyllönen, entinen presidenttiehdokas, lähtevät europarlamentaarikkoon, niin vasemmistoliittoon tulee valtava aukko. Et mm -hmm. Mitä sen jälkeen? Niin mitä siinä vasemmistoliitossa nyt sitten tapahtuu, kun sieltä lähtee noin näkyviä poliitikkoja? Niin, jos vielä liian Anderssonista, niin hän on erittäin kyvykäs ja taitava ja fiksu poliitikko. Sen lisäksi hänen hyväkseen toimi varmasti myös tämä kriittisyyshallitusta ja hallituspolitiikkaa vastaan. Ehkä sen hyvä, hänen hyväksi toimi myös se, että lähdettiin torjumaan vähän tämmöistä yleiseurooppalaista niin laitaoikeiston nousua. Ja sitten se, että hän on ollut presidenttivaaleista alkaen mm -hmm. meidän jokaisen olohuoneessa kaikissa paneeleissa, suomenkielisessä ja ruotsinkielisessä, että hän on sillä tavoin ollut etulyöntiasemassa, että kun hän on ollut sekä ehdokas että puoluejohtaja, että presidenttiehdokas. Mm -hmm. niin hän, joka on erittäin taitava ihminen ja Tällä kybykäst... tavalla kuin Mika Aaltola Ei. sai varmasti vetoa niin, niin päässy, päässy esiintymään, mutta miten vasemmistoliiton käy? Tuota, no mä itse uskon, että he rukoilevat Li Anderssonia sitten eduskuntavaalialla takaisin vetämään eduskuntavaalivankkureita, mutta siellä valitaan uusi puheenjohtaja. Kyllä siellä on hyviä tyyppejä. Minja Koskela, joka on aika uusi hmm. ihminen politiikassa, erittäin tota, fiksu ja, ja, ja tota, kyvykäs nuori nainen, veikkaan, että hänestä tulee puheenjohtaja ja hänestä voi olla aineksia sitten Lee Andersonin suuntaa, vaikka en usko, että ihan samanlaista tullaan. Siis se on, niin, se on, Lee Anderson on karismaattinen ja aito ja tehnyt jo pitkään tällaista, arvostettu arvostettu puolueen rajojen edustaa Hän ei myös... ei samalla lailla ärsytän vastapuolta kuin niin, esimerkiksi... Voi kun muut. voi mutta silloin siis kohdalla, Jos vertaa niin, niin, vaikkapa Iri, Iri Suomelaan, joka oli jossain vaiheessa vihreämpä puheenjohtaja, hänellä ei ole tämän tyyppistä. Se niin. on jännä tässä vasemmistolle Nyt tämä kolme, Minja Koskela, Veronika Honkasalo ja Hanna Sarkkinen, siinähän on kolmenlaista vasemmistolaista imakoa. Siinä on tämmöinen, sanotaanko, ärhäkkäämpi Veronika Honkasalo, joka voisi olla, sanotaan nyt siellä vasemmalla laidalla. Sitten on tämä maakuntien, maakuntien alueiden niin ehdokas Hanna Sarkkinen. Ja, sit tämä, niin, ja, ja sitten tuota, tämä uusi nouseva Minja Koskela täältä pääkaupunkiseudulta. Mm. Se on jännä tämä vasemmistilöiden kannatus, kun niillä on suurissa kaupungeissa, mutta sitten niillä on tuolla pohjoisessa ja idässä kuitenkin. Että se jakautuu tämä puolueen kannatus aika mielenkiintoisesti. Sanopa mielipide, mies että kenet vasemmistoliiton kannattaisi siihen nostaa, jos olisi nämä, nämä, kolme, Hanna Sarkinen, Minja Koskela ja Veronika Honkasalo, niin kuka, kuka heistä? Oho, nyt, pistit, <laughs> nyt pisti kyllä pahan. Et, Pitäis, Sä tutkinut että Pitäis tehdä tähän, että kuka, <laughs> niin. kuka, on suosituin. Että en mä kyllä osaa vastata tutkimatta. Mm. Niin, aivan. Että kuka pitäisi mm. valita. Et nyt on kyllä hankala, on isot saappa täytettävänä tässä. Ol, oliko tässä nyt, kun tässä on tavallaan niin vasemmistoliitto päihitti demarit, niin onko tässä tapahtumassa jotain muutosta vai johtuuko tämä pelkästään Li ja hänen ympärillään olevasta hypestä? No, eilen eduskunnan keskustelussa kansainvälistä Timo Heinonen otti asiasta ilon irti ja sanoi, että hän nyt haluaa käydä keskustelua maamme toiseksi suurimman puolueen, suurimman oppositiopuolueen vasemmistoliiton kanssa. <coughs> Voi tässä ottaa vähän tämmöistä pilkä silmäkummas iloa irti, mutta vastaus on se, että en usko pysyvään muutokseen. Lee Andersson tuskin on alue- ja kuntavaaleissa onko eduskuntavaaleissa nähtäväksi. Kyllä se demareiden peruskannattaja kunta on suurempi kuin vasemmistoliiton, jos katsotaan näitä mm. eduskuntavaalimittauksia, että en ainakaan itse näet tässä niin kuin tällaista mannerlaattojen pysyvää muuttumista. Ja tässä Joo. syksy tulee nyt, jolloin tulee työmarkkina-asioita ja tällaisia ja budjettiasioita, niin oli, kun SDP on oppositiossa, niin SDP on yleensä pärjännyt aika hyvin sellaisessa keskustelussa kuitenkin, että se rintama on leveä tällä sektorilla. Eikö tämä näytä vähän tämmöistä politiikan blokkiutumista, että kun tavallaan samat ihmiset, jotka äänesti nyt andersson uh, Anderssonia, mm. niin äänesti ehkä viime vaaleissa uh, Pekka Haavistoa ja sitä edellisessä vaaleissa, Sanna Marin. Ilman muuta. tietty blokkiutuminen on ollut kyllä nähtävissä jo, jo pitkään. Että se on myös äänestäjän kuluttajan suojan kannalta. Ehkä halutaan, että sillä omalla äänellä on vaikutusta ja sitten keskitetään ääniä. Mm. Ajatellaan, että nyt että valitaan reilusti tummanpunainen vaihtoehto tällä kertaa, joka sitten sitä vasemmiston ja vihervasemmistonkin asiaa ajaa. Todella se Liades on kelvannut erittäin monille vihreiden ja SDPnkin kannattajille. Mm. Aivan. Miltä tuo ylipäätänsä tuo kokonaisuus näyttää, että minkälainen porukka nyt meppejä meiltä tuonne Brysselin lähtee? Sehän on asiantuntevaa kokenutta. Taso, tasokas minä sanoisin, nä näkee. Heillä on kansanedustajakokemus, siellä on puolenkymmentä puoluejohtajan ministerikokemusta, että ei, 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 voi sanoa, että se mikä novi novisi porukka nyt lähtee eksymään Eurooppaan. Tasokas porukka, erittäin tasokas ja se on tosi tärkeää. Suomi on pieni maa, meillä on 15 meppiä, se yli 700 meppiä joukossa, että kaikki ovat hyviä ja kyvykkäitä ja pystyvät tärkeitä asioita, myös koko Suomen kannalta tärkeitä asioita siellä viemään eteenpäin. Tästä nähdään, että suomalaiset arvostaa kokemusta ja sitä, että on tehnyt samantyyppisiä asioita jo vähän pidempään. Että sinne ei, niin kuin, ei lähetetä ketään kokeilemaan ja harjoittelemaan. Mutta sitäkin on nähty, muistaakseni isä Mitro, eikö mikä <coughs> hänen... Joo, Joo ää, takavuosina joo, ehkä oli. On nähty vähän ja SDP, ja ja Mepi, muuta. Aikaisemmin persoonatkin saattoi päästä. M mutta joo, mutta et, kun se Juhal, on mennyttä maailmaa. Juho tässä sanoi, että mä Vaalien valtakunnallisuus tietysti tukee tätä yleisesti jo pitempään tunnettuja olevien ehdokkaiden niin kuin menestystä ja niin. jotenkin se näkyy, esimerkiksi STP-listassa näkyy sillä tavalla, että sillä oli aika vähän niitä ja se saattoi vaikuttaa vähän stp tulokseen, heiltähän puuttuu minusta tämmöinen tähän henkeen sopiva yleisesti tunnettu ehdokas, joka tuntisi tämän hetken turvallisuuspolitiikan, joka tarkoittaa myöskin aseteknologiaa. Siellä on tietysti Heinaluoma ja Kimmo Kiljunen, mutta he osaavat kyllä varmaan ya sopimuksen ulkoa, mm -hmm. mutta sitten siis verrataan myös Pekka Toveri, Mika altola kokoomuksesta, että ne puuttuu tällainen ehdokas sitä listasta. Mm -hmm. Kyllä, ja kokoomus onnistuu viemään tämän turvallisuusteeman aika lailla omiin nimiinsä. Ja moni perussuomalaisiakin kannattaja on varmaan ajatellut, että kokoomuksessa kyllä hoidetaan nämä Hommat. Että tämä hyödyttää nyt tämä tilanne kokoomusta enemmän kuin perussuomalaisia, tämä turvallisuusasioiden korostuminen. Kovasti, katsotaan vielä hetki tuosta vähän Euroopan -laajuisesti, että kovasti povattiin laitaoikeiston nousuun, mutta sitä, kyllähän siellä nämä lait EPPstä oikealle olevat, olevat ryhmät, niin sinne, sinne, tuli uusia, sinne tuli kymmenen uutta paikkaa, mutta et se ei ollut niin, niin massiivinen se, se näiden puolueiden voitto, mitä arveltiin, niin Miten, miten tämä vaikuttaa nyt no, sitten? Kokonaistulos ei ehkä ollut, mutta kyllä mielestäni on vaarallista tai vähintään huolestuttavaa, että EUn kahdessa johtavassa maassa, Ranskassa ja Saksassa, laita pärjäsi juuri niin hyvin kuin mitä ennakoitiin ja pelättiin. Ja sehän on nyt tosi tärkeää, että ei eu asioista viime kädessä eniten parlamenttipäätä, vaan jäsenmaat, niin että mitä Ranskassa nyt tapahtuu, mm -hmm. kun Macron otti tämmöisen uhkapelin ja pani eduskuntavaalit heti tähän perään. Jos Ranskassa ja Saksassa laitaoikeiston vaikutusvalta vahvistuu, venäjämielisyys, Ukrainan avun vastustaminen vahvistuu, niin se on erittäin suuri ongelma tietysti ensiestään Ukrainan kannalta, mutta sitä kautta koko Euroopan turvallisuuden kannalta. Niin, se on arvotuskysymys, arvo, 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 arvo että kumpi on tärkeämpää, menneet Euro, Euroopan parlamenttivaalit vai mitä tuo Ranskan vaalien tulos tekee tälle Euroopan keskeiselle akselille, niin kuin Ben sanoi. Siinä Macron ottaa samanlaisen riskin kuin David Cameron aikanaan Brexit-äänestyksessä. Hmm. Miksi hän t... teki näin siis? Minkä tak... sana vaan, sana vaan. Niin, kyllähän tämä siis kuitenkin maltillinen keskusta oikeisto, EPP, on se suurin ryhmä ja ikään kuin vahvin, mutta tämä, että laita-aikoissa sai kuitenkin sai 13 lisäpaikkaa vahvistuu jonkun verran. Se voi tarkoittaa sitä, että tulevasta parlamentin kaudesta tulee hiukan kivikkoisempi kuin mm -hmm. tästä menneestä. Eli näitä yleisiä hyviä, hyveksi katsottuja tavoitteita, vihreä siirtymä, irti fossiilisista, Ukrainan tukeminen, niin laita oikeisto, vaikka se ei ole saanut mitään enemmistöä eikä ääni vyöryä, niin saattaa ainakin hidastaa ja haastaa näitä tavoitteita. No kyllähän se voi vaikuttaa tähän Ursula von der Leyen viimeksi vain yhdeksällä äänellä komission puheenjohtajaksi, nyt on niin se voi vaikuttaa siihen, siihen, komission muodostamiseen ja sen ohjelmaan jo tässä, että se, mitä parlamenttikausi sitten lopussa, niin tässä alussa varmaan tehdään isoja linjaratkaisuja, ratkaisuja, miten niin kuin EPP, esimerkiksi kenen kanssa se neuvottelee tämän Tämä ratkaisun? kaikki on totta, mitä sanotte, ja näin on, mutta silti korostan sitä, että kun EU ei ole mikään valtio, hmm. eikä pidä ollakaan, ei edes liittovaltio, niin keskeisimmät päätökset esimerkiksi Ukrainan turvallisuuden kannalta tehdään jäsenmaiden välillä huippukokouksissa tai puolustusulkoministerineuvostoissa ja niin edelleen. Että kyllä se, että ottaako Le Penin puolue Ranskassa vallan, johtaako Saksassa AFD menestys siihen, että Demari Scholz on vielä varovaisempi Ukrainan tukemis, kyllä nämä on mielestäni vielä tärkeämpiä asioita esimerkiksi just ö, turvallisuuspolitiikan kannalta kuin se, että saiko siellä parlamentissa laita oikeastaan 10 tai 20 lisäpaikkaa vai ei? Tässä on paljon totta. Kuten Jallis Harkima sanoi presidenttikeskustelussa, kun Ranska ja Saksa sopivat, että EU ottaa yhteisvelkaa, niin Suomikaan ei ryhdy Unkariksi. Hyvä. Hei, kiitos oikein paljon. Kiitos. Teille herät. Ja kiitos myös katsojille. Me nähdään kyllä taas ensi viikolla. Moikka!